Rotatullut on urutsoi kylän nukkuu, eikä nukku. Täällä valvotaan. Se on pimeys taas tullut näköjään tänne mökkielämään. Pimeetä. Mutta eikö nyt ole Halloween yö? Jos vaikka se naamari sitä ilmestyy yöllä. Se on tossa. No miksi siinä? Pyysit laittaa se siihen. No niin, hyvät ystävät. Lauantai-ilta ja jumalauta, laitoin just saunan tulelle, kuulkaa. Mitä muuta stadilaiskundi tarvii lauantai-iltana kuin saunaa, saunaa? Palaako se? Oi, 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 kyllä näyttää hyvältä. Sieltä se lähtee. Vedet on kannettu, kuumat vedet kannettu, pesuvedet kannettu. Eihän tässä ole muuta kuin antaa lämpötila nousta ja mennään kotiin. Siinä saunomaan. Mennään saunomaan. Eiks niin? Takka tulikin jo lyönti jo tulille ja kello on vasta. Mitä se on? Paljon pian kelloa. Paljon kello. Ai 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 ai. Hyvää lauantaita kaikille.